No niin, ja tervetuloa uuden videon pari, ja tässä videossa jälleen kerran pelata FIFA 23. Ja hei, kuten otsikossa varmaan lukee jotakin FIFA 23 päivityksiin liittyen, että tosiaan mä tein noin 100 000 mun FIFA-tiimiin vähän päivityksiä. Oikeastaan koko tiimi paitsi yksi pelaaja jäi jäljelle, eli 10 pelaajaa yhteensä vaihtui. Ja mun mielestä tässä tiimissä tuli aika kova. On siellä kyllä vielä upgradeettavaa, koska hintaerot on aika isoja, mutta kuitenkin, niin tässä videossa tosiaan mä näytän sen tiimin, ja sitten ehkä pelataan sille yksi peli. Katsotaan sitä sitten vielä, pelataanko tässä videossa vielä tänä tiimillä vielä peliä, vai pelataanko sitten myöhemmin. Mutta joo, kuitenkin, niin jos joku miettii, miten mä sain noin 100 000 kolikoita käyttäväksi, niin mä sain, päkkäsin eilen striimissä Koulibalyn, ja muuten jos joku kysyy, että tuleeko tänäänkin striime, niin kyllä tulee kello 8:00, niin tulkaa silloin messiin, jos haluatte. Mutta tosiaan, niin mä tein, sain päkkäsin Koulibalyn eilen striimissä, se maksoi noin 100 000, joten siitä sain vähän kolikoita, mulla oli jo entuudestaan joku 30 000 jo kolikoita, niin sitten käytin 100 000 tähän päivityksiin, ja yksi päivitys tai kaksi oli semmosia, mitä mä en tehnyt edes siinä striimissä. Muut mä tein kaikki striimissä, ja kiitos myös striimistä chatille, kun auttoi mua tekemään sen tiimin. Mut kuitenkin, niin kuten huomattiin, täällä tosiaan vaan Leon Goretzka on jäänyt jäljelle, ja 10 muuta pelaajaa sitten on eri pelaajia, ja kaikki muut muuttuu oikeastaan täydellisesti. Jotakin te ette varmasti tiedä, mitkä päivitty, mutta koska, niin, no joo, kuitenkin. Mä en tiedä, missä voisi aloittaa. Aloitan varmaan kaikista niin surkeimmasta, ehkä halvimmasta, niin se on RB:nä Mazraoui. Tää on se kaikista surkein kortti. Mutta älkää hätääkö, se kyllä paranee tästä vielä. Se nyt oli vaan se kaikista antiklimaattisin kortti, jonka mä etin täältä. Ja laitan tänne vaikka maalivahdeksi Maignan, koska se on aika tärkeässä roolissa. Tosiaan me vähän hankittiin tää seriaa puoltakin tänne. Ja näytän sitten kohta, mitä sieltäkin tulee. Ja oikeastaan mä hankin tänne mun ensimmäisen erikoiskortin, niinku promokortin, ja se on tosiaan RTTK. Joten se katsotaan myös kohta puoliin, että mitä sieltä oikein tulee. Mut tosiaan joo, Maignan, ja vähän vaikea kyllä muistaa, mitä pelaan mulle löytyy, kun en ihan hirveästi ole sillä vielä pelannut. No nää topparit ei ollut niin erikoisia, joten ne voidaan pistää seuraavaksi. Eli meillä on tosiaan täällä Hernandez sekä Konate, ja nää ei oo mitään nyt hulluimpia, mut ei nää niinku huonoimpiakaan oo, et 78 pace, 82 defending, 80 physicality, ja Hernandezilla 77 pace, 84 defending, 80 physicality. Näitä voi kyllä parantaa helpostikin, et nää on varmaan ne seuraavan päivityksen kohteet, nää puolustajat. Et, ne on ehkä heikoimmat linkit, mut sit täällä löytyy jotakin niinku 50 000 pelaajaa, ja täältä löytyy sitten sitä RTTK:ta. Et joo, mutta LB. Mitäs mun LB:nä löytyy? Niin. No okei. Okay. Puolustajat on selkeästi ne kaikista heikommat linkit. Mutta kuten huomaatte, niin siellä on myös tosiaan Valioliigaa löytyy. Eli meillä on nyt tähän tiimiin tulee 3 eri liigaa. Eli Valioliigaa, Bundesliigaa ja Serie A:ta. Ja tässä on total chemisti muistakseni 30. Joka ei ole niin paha. Okei. Okay. Sitten aloitetaan tästä vasemmasta CM:stä, koska se on myös ihan hyvä kortti. Se on nimittäin toi Emre Canin peruskortti. Ja tää on kyllä ihan hyvän näköinen kortti. Täällä mä oon pelannut jo 7 matsia. Yksi maali tehty ja 3 assistia. Tää pelaa, no onks tää puhutaan sit in-game formaatista vähän myöhemmin. Okei, no täällä on ainoa huonous on tässä se, että sillä on toi Saakelin 67 acceleration ja sprint speed 91. Et se on vähän liian, sitä mä en ole tajunnut, että se on tommonen, mutta se pelaa in-game CDM, joten se ei oo ihan niin huono. Ja tää on kyllä hyvä kortti. Tää maksaa, paljon tää maksakaan. Paljon sitä maksakaan, kun mä ostin tän eilen. 8800 kolikkoa, joka on tosi vörtti kyllä tähän. Se on varmaan toi pace, mikä pace toi, että se yhtään balanssissa, niin se on varmaan se, miksi se on niin kallis. Koska kortti tää on kyllä tosi kova. Sitten voitais ottaa seuraavaksi vähän randomisti nyt ST, koska se on se varmaan ne seuraavaksi halvin, niin kuin näistä viimeistä neljännestä. Ne on kaikista kalleimmat nämä 4 viimeistä. Mutta tosiaan oikea ST on se kaikista halvin, eli no, näette molemmat oikeastaan, mä unohdin tämän kokonaan, mutta Gabriel Jesus ja tosiaan Diego Jota, ja tää on ehkä vähän nyt hullua, että käyttää 52 000 yhteen pelaajaan. Se on ehkä aika paljon kyllä käyttäväksi yhteen pelaajaan, jos miettii, että mun tiimissä kuitenkin löytyy vielä näitä puolustajia. Mä tiedän se, että se olisi ehkä fiksumpaa tehdä silleen balanssissa, mutta mä en oikein keksinyt ketään muuta tonnia, mä en sitä Nunetsia jaksanut enää käyttää, niin
ajattelin sitten hankkia tänne Diego Jotan sitten tonne. Jos ei se toimi, niin voin kai se myydä. Että sen hinta ei tule heti tippumaan vielä kuitenkaan. Ja tosiaan sitten mankin myös Gabriel Jesuksen, joka on 7 matsin perusteella 5 maalia tehty, joka on assisti, eli 8 goals and assists. Joten ihan hyvät tehot kyllä myöskin täältä löytyy. Ihan tykkää tästä kortista. Ja Diego Jotalla nyt on vasta yksi peli alla ja yksi maali, joten siitä ei voi vielä oikein sanoa mitään sen erikoisempaa. Tämä hankin joskus 3 yöllä, tämän Diego Jotan, mutta joo. Ja sitten mennään tänne laitaan, ja sieltä tosiaan tuli vielä Valioliigaa löytyy, ja se on Saint-Maximinin peruskortti, joka on kyllä ehdottomasti hyvä. 21 tonnia makso, katsotaan onko tämän hinta yhtään vielä tippunut, koska voisi jopa tippua, tai jo vähän tippunut 3 000 tai jotain tuommoista, niin hinta kyllä tippuu tämmöiselle vähän alempireitingisille nopeammin, koska no, sitä saa enemmän tämmöisiä 81 reitingin pelaajia. Mutta joo, tältä että tosiaan tää nyt vielä tiimi, ja meillä on vielä tää RTTK-pelaaja täältä laidasta laittamatta, ja itse kyllä pidän tästä tiimistä kyllä aika paljon, että tässä on monia kyllä hyviä kortteja, mutta käydään vielä tosiaan se vika läpi, ja se on tosiaan sitten ikoninen kortti, ja 31 total kemistiä anteeksi, eli 2 kemistiä vaan jää vajaaksi, se on Mazaroui, ja sitten toi Emre Can, jolla jo 3 kemistriä, ja se ei oikeastaan haittaa liikaa. Mutta joo, tosiaan hankin tämän ikoninen tänne, ja en ole vielä sillä, kun tosiaan se yhden matsin pelannut, joten vähän vaikea sanoa vielä omaa hyvää niin kuin mielipidettä siihen tähän pelaajaan vielä, että Diego Jota ja tämän pelaajan mä hankin oikeastaan aika samoihin aikoihin, joten niissä ei oikeastaan ole vielä mitään se erikoisempaa mielipidettä, että se tulee sitten vähän myöhemmin se mielipide kasaantumaan, että pitääkö nämä myydä vai mitä. Mutta tosiaan tältä se tiimi näyttää, ja tämän yhteishinta on noin 200 tonnia ehkä. En nyt lähde lupaamaan vielä mitään, kun mä en ihan varma, mutta Koratska nostaa sen 70 tonnia jo. Täällä on kyllä heikkouksia löytyy tätä puolustuspäästä, että Mazraoui, Tierney ja Konate on varmaan ne seuraavan upgrade. Oikeastaan jopa tää Konate on ehkä parempi kuin Hernandez, en tiedä kyllä, mut kuitenkin nämä 4 puolustajia kyllä on pakko vaihtaa sit seuraavaksi, mut ei tässä videossa vielä tehdä mitään vaihdoksia, mutta ne on varmaan ne seuraavan päivityksen kohta. Jos teillä on ideoita, niin voitte totta kai kommentoida alas niitäkin. Mutta tosiaan tältä se näyttää tuo 31 total chemistry, ja itse kyllä tykkään tästä tiimistä, ja kyllä me tosiaan mennään pelaamaan kyllä yksi matsi Rivalsia tässä videossa. Heti kun tää voisi vaan painaa X:ää, niin päästäis katsomaan tän tiimiä. No niin, kiitos. Mä en tiedä, miten sun menee 5 sekuntia painamaan X:ää tai jotain tommoista. No joo, en tiedä. Okei, sitten tämä latautuu ja voidaan katsoa sitten tämän vihun tiimi. Eli siellä näkyy joku Hell Angels, ja siellä näkyy Arsenal logollaan Unai Simon. Okei, no tää ei oo kyllä niinku erikoinen tiimi. Vardion. Joo, ei tää tavoittavissa oleva tiimi kyllä ehdottomasti, että ei oo erikoinen tiimi, mut ei tää huonokaan oo. Noin, pum, ja tosta, ja se on siellä nättiä pelaamista. Diego Jota tekee 1-0. Noni, loistavaa pelaamista, ja tää näkää vihon suomalainen saunan majuri. Joo, no, se siitä, Saint-Maximin tekee 2-0 nättiä pelaamista. Älä tee sitä, no niin, no se meni sinne 2-1. 2-1 Vardy tekee, no joo. Älä tee maalia, no ihan oikeesti, please. No niin, sieltä Saint-Maximin tekee 3-2 maaliin nättiä pelaamista. Jos tuolla taustat kuuletkin ääneen, niin se on tosta, tulee tuolta puista, kun ne saakeli humisee, joten jos... Olemme voittaneet tämän pelin 3-2, kyllä. Se on siinä. Ja loistavaa pelaamista, mä en nyt ihan tiedä ketkä teki maalia, ainakin Diego Jota teki 1 tai 2 maalia. Oho. Alkoi tuulemaan. Mutta joo, Diego Jota teki 1 maalin, 1 assisti. Saint-Maximin teki 2 maalia, ja Emre Can vielä 1 assistin. Ja Jesus 1 assistin myös. Eli meidän hyökkäät teki hyvää työtä, ja sitten vielä Emre Can teki vielä vähän lisää. Ja sieltä saatiin vielä kolikoita. Ja päästiin myös uuteen checkpointille näköjään. 7 divari on tässä toisella checkpointilla jo. Qualifaction points on 787, eli kohta ollaan tuolla, päästään Foodchamps-karsintoihin. Mut joo, ennen kuin
lopetellaan, niin mun on pakko tehdä vielä, tosiaan mä haluan näyttää sen mun inke-formaatio, mikä mun pitikin näyttää, niin tosiaan se inke-formaatio on 4-2-2-2-2, vai mikä on 3-2 kuitenkin, mun pitää myös vähän muuttaa sitä, koska se on nimittäin vähän huonosti pistetty. Nimittäin täällä on Gore, Ikone pelaa vaan CDM ja muuta, vielä vaihtaa näitäkin päittäin. Noin. Nyt mä oon oikealla puoliskoilla ja nyt on oikein, joo. Ja ehkä jotakin taktikseja keksis. Onks tää instructioneihin kyllä voisi pistää vielä jotakin, koska mä uskon, että täällä on stay central ja stay central ja getting behind. Sit varmaan näille jopa stay back while attacking. Joo. Koska mä en kuitenkaan halua noin hyökkää ja sit ikone. Joo, aika. Nää voi oikeastaan olla aika defaulttina. Onks tää nääkin tottakai stay back while attacking ja stay back while attacking. Noin. Nyt pitäisi olla ihan hyvä toi noi instructionitkin. Mutta tosiaan 4-2-2-2 formaatiossa ja tää tiimi kyllä toimii ihan mukavasti. Tehoja, jos katsotaan, niin puolustajilla, no okei, näköjään Koletilla on yksi keltainen, mutta vieläkään Ikonella yhtään tehoa. Mun Goretzkalla nyt jo 26 peliä alla. Totta kai se pelaa CM kautta CDM nytten, niin ei se kahden maalia pysty tehdä. 4 assistia, 1 maali, 6 maalia ja 2 assistia, eli 8 goals assist. Hyvin menee, 5-4-9 ja 2-1. No niin, ja kautta on kyllä kovat tehot myös, ja tää on kyllä kova kortti. 5 tähän weak foot, 4 tähän skillit, high work rateit. Tää toimii hyvin. Toimii kyllä loistavasti tää Diego Jota. Aika kallis kyllä, että tähän voisi kyllä tosiaan hankkia jotain muita, mutta tosiaan mulla on 2 000 käyttävänä, joten jos keksit jotakin parempia upgradeja tänne puolustajien kohtaan, niin voitte niitä kommentoida alas, mutta se mä kysyin aikaisemmin, niin ehkä mä vaan lopetellaan tämä video tähän, että on ollut aika pitkä video kyllä. En mä tiedä. Eilenkin mä sanoin, mutta kun leikas sen, niin se oli joku 12 minuuttia tai tommoista, mutta joo, mulla taitaa olla nyt täällä, kuten huomaatte, niin mä mitä enää voittaa yksi peli, niin mä saan 50 kolikon paketti, niin mä varmaan tästä menen sitten pelaamaan sitä. Et joo, mutta mä uskon, että tää video voisi loppua tähän, että kommentoikaa alas mun tiimiin vähän upgrade-ehdotuksia, kertokaa vaikka, että miten hyvä tiimi mulla on nytten, ja näin. Ja upgrade-ehdotuksia tosiaan mielellään, kommentoikaa ja näin. Kertokaa vaikka, että mikä teidän tiimin yhteishinta on, koska mun tosiaan avaat se 200 tonnia, mä kuulin jopa, että mun jollakin katsojalle 600 tonnia tai jotain tommoista, että aika huono. Muistakaa paitsi tykkäystä videosta, tiltakaa kanavaa, jos olette uusia täällä, tai ei, moikka, moi!